lähdin tänne Kaunispään pohjoisrinteelle ja Nuinpalokurua kohti. Aika hyvin tuo hankine kestää, paitsi että tulee joskus näitä pehmeitä kohtia. Saattaa tuonne 20-30 senttiä suksi. Ollut niin lämmintä. Muutama päivä tässä. Jopa 10 astetta lähelläkin. Lämpöisenä päivällä. Nyt rupeaa menemään vähän viileämpää kohti pikkuhiljaa. Torstaina luvattiin täysin pakkasta koko päivä sitten. Sittenhän se kantaa tää hanki todella hyvin. Voi murtsikahin suksillakin mennä tunturin kylkeä viilettää sitten ihan mukavasti. Nyt on komea keli, taas aurinko paistaa. Se on 10 senttiä lumi sulanut tässä alle viikossa. Aikaisemmin oli metri, nyt on 90 senttiä. Ja kyllä sitä lunta vielä riittää hiihtohommiin pitkäksi aikaa. Ja lisää on luvassa vähän. Loppuviikosta tulee lisää lunta. Kehuma. Aina. Vähän kun on vauhtia päällä, niin lentää helposti nuri. Uppoa. Suksi. Tuosta menee kelkkareitti Moitakuruun. Siellä on urupää, palopää. Moitakurun latu menee tuosta palopään rinteeltä. Samaten se kelekkaura menee sieltä. Toinen kelekkaura menee tuolta noin ja toinen menee täältä. Tässä olisi hieno lumipallokuru. Katsellaan, menkö mä tuolta. Voisi olla, että menen tuonne kurureunalle ensin tosta ja sitten sitä reunaa pitkin tuonne alaspäin. Ja tuossa on hienoa paikkaa tuolle alempana ja sieltä pois.